Moi! Mä kävin tänään suomalaisessa kirjakaupassa vähän shoppailee. Kurkataan vähän, miltä siellä suomalaisessa kirjakaupassa näytti. Mä yritin etsiä sieltä itselleen muistikirjaa tai päiväkirjaa, jotakin, mihin voisin kirjata jokaisen päivän fiiliksiä. Mulla on ollut pikkasen uupumustaustaa ja vähän masennustaustaakin. Ja ajattelin, että josko yrittäisi manifestoida itselleen jotenkin paremman fiiliksen, niin jos joka päivä kiinnittäisi huomiota vähän siihen, että mitä oli päivän positiiviset asiat, niin ehkä se sitten mielialakin alkaisi pikkuhiljaa muuttua paremmaksi. Mutta käydään tosiaan katsoa vähän, miltä siellä näytti ja kurkataan sitten, mitä mulla lähti sieltä mukaan. Täällä oli tosi paljon söpöjä kalentereita ja muutenkin semmoisia käytännöllisen näköisiä kalentereita, mutta aika moni karsiutui pois ohuen paperin takia. Mie en voi kestää liian ohutta paperia missään kalenterissa varsinkaan. Tämä kalenteri oli ihan mielettömän hieno ja tämä oli selvästi suunnattu sellaisille tyypeille, ketkä lukee tosi paljon. Eli mikäli luet paljon, tykkää tehdä kirja-arvosteluita sun muuta, niin kannattaa käydä kurkkaamassa tämä. Tämä muistikirja oli superkaunis ja minun olisi niin tehnyt mieli ostaa tämä, mutta maltoin mieleni tällä kertaa. Täällä oli muutenkin tosi paljon kauniita muistikirjoja ja olisi kyllä ollut vaikea valita niistä se kaikkein ihanin ja kaikkein paras. Mutta näissä kaikissa muistikirjoissa oli ainakin tosi paksut sivut. Itse tykkään paksuista sivuista, että ei mene sitten semmoset tujummatkaan kynät läpi. Kyniä ei voi koskaan olla liikaa ja niitä lähtikin meidän mukaan aika monta kappaletta. En edes uskalla ajatella paljon ne maksoi yhteensä. Tää kynä, mitä just tässä hypistelen, oli ihan huippu. Tää kuplatee-värityskirja oli supersöpö ja minun olisi niin tehnyt mieli ostaa tää aamulle. Aamu tykkää tosi paljon kuplateesta. Täällä oli muutenkin ihan älyttömän paljon söpöjä värityskirjoja. Siis voin kertoa, että yhden näistä nappasin mukaan, mutta oli kyllä vaikea valinta. No olihan siellä vaikka mitäkin vaan. Ja kyllä mulla sieltä aika iso kassillinen tavaraa lähti matkaan. Katsotaan ihan ekana. Aamulla oli vasta syntymäpäivät, niin ostin sille tämän Pakvan maailma uuden värityskirjan. Aamu on tosi kova Pakva-fani. No. Onko hyvä? Mitä? Mitä? Tykkäsit se? Ilmeisesti. Oli vissi ihan hitti. No niin. Oliko Ruti hitti? Oliko se hitti? Niin. Mitä Ruti? No sit siihen positiivisten asioiden kirjaamiseen. Mulla lähti oikeastaan kaksikin asiaa itselle mukaan, mutta ihan ensimmäinen oli tämmönen minikirja. Aivan ihana One Year Journal. En tiedä lausuinko sen oikein, mutta tässä on tosiaan vuoden ajalle jokaiselle päivälle oma sivu. Alkaa tälleen Day 1, This made me smile today. Eli aika ihana
ajatus ja jotenkin minun kiehtotaan, että tämä on tämmöinen oikeasti minikirja. Ja sitten ostin tämän Helmin ja Santun Onnea on ohjatun päiväkirjan. Tämä oli minusta aika kiva. Tässä on semmoisia apukysymyksiä, mitkä niinku helpottaa täyttämistä. Minä olen niinku tosi huono mittaan ihan itsekseni kirjoittaa päiväkirjaa, niin tämmöiset apukysymykset on mulle ihan jees. Ja siellä olisi ollut semmoisia jotenkin syvällisempiäkin päiväkirjoja, mutta ne menee sitten niin syviin vesiin, että minä tiedän, että mulle jää semmoinen kirjoittamatta. Niin, tämä saattaisi vaikka onnistuakin. Tässä on esimerkiksi tämmöinen, että olen kiitollinen koska, tai olen ylpeä itsestäni koska. Ne on niin kuin aina ollut semmoinen, että poljen itseni tonne oikein pohjamutiin, niin täytyy nyt yrittää päästä siitä tavasta eroon. Niin josko tosta olisi sitten siinä apua. Mutta vaikutti tosi kivalta. Pakko on vielä tähän väliin tulla kertomaan, että me kun lähdettiin pois sieltä suomalaisesta kirjakaupasta ja oltiin kotimatkalla, niin me esittelimme ostoksia siinä lapsille ja meidän tennari oli sitten siellä, kun me vetäsin sen Helmi ja Santun Onnea on päiväkirjan esille ja kehuin oikein, että kato Fia, me ostin mun lempitubettajien kirjan. Niin hän totesi, että minä seurasin noita silloin, kun mä olin 8-vuotias. Se oli aika koominen tilanne. Mä sanoin, että no voisi sitä tälle vanhemmallakin iällä seurata. Että silloin kun minä ollut niin lapsi, niin ei ole ollut tämmöistä YouTube-hommaa, niin pitää nyt sitten kirja kiinni vanhemmalla iällä, ettei jää paitsi kaikesta kivasta. Minä ostin Fialle tämmöisen, tämä on ihan siis kylläkin kalenteri, mutta samaan tarkoitukseen, että voisi kirjata joka päivältä vähän ihan, jos on jotakin murheita tai sitten ainakin toivoin, että hän kirjaisi niitä positiivisia juttuja ylös myös, niin saisi sitten toivottavasti lapset opetettua pikkuhiljaa siihen, että päivissä voi olla jotakin hyvääkin, vaikka ne muuten tuntuisikin kurjalta, mutta kyllä ajattelen, että joka päivässä jotakin hyvää on. Että se pitää vaan oppia kiinnittää siihen huomioon vähän enemmän. No sitten tämä meikäläisen älytön stressaaminen, niin en tiedä tuleeko tätä käytettyä, mutta tämä oli älyttömän söpö. Ostin tämmöisen värityskirjan ihan itselleni. Tässä oli hirmusuloisia tämmöisiä jotenkin, miten mä nyt sanon, tämmöiset hirmu pehmeän näköiset pyöreät rajat näissä kuvissa, niin vetosi kyllä kovasti minuun. Mä tykkään hirveästi kaikista tämmöisistä söpöistä jutuista. Vaikka onkin tämmönen vähän jo vanhan puoleinen, mutta ei se nyt sitä tarkoita, ettekö ei saa tykätä söpöistä jutuista. Ja toivottavasti saan piettyä itseessä aina tämmöisen jonkun sortin lapsen omaisuuden. Ei sitä haittaa varmasti ainakaan ole. Ja mulla on kaikki entiset kynät jo ihan huonossa kunnossa, niin ostin tämmöiset Montmartre Dual Tip Art Markers tussit. Ihan kivaan oloinen tommonen värivalikoima on. Katsotaan, saanko minä aikaiseksi väritettyä. Ei se varmaan ainakaan yhtään huonoa tekisi. Varmasti parempi vaihtoehto kuin joka ilta olla kännykällä. Ei sillä, ettäkö kännykällä olo pitäisi kokonaan kieltää, mutta jotakin muutakin voi tehdä. Ja tietysti kyniä lähti aika monta siltä mukaan. Niillä on sitten hyvä ruveta päiväkirjaa täyttelee. Toivoisin kyllä kovasti, että saisin aikaiseksi alettua täyttää noita päiväkirjoja varsinkin. Ja olisi ihan kivaa, jos joskus malttaisi pysähtyä tuohon värityskirjan äärellekin. Päivät on niin hektisiä ja töissä on kauhean semmoinen hälinä koko ajan, niin tekisi varmasti ihan hyvää. Jossain vaiheessa tuli luettua kirjoja aika paljon. Nyt pitäisi kyllä käydä melkein kirjastossakin katsoa vähän minkälainen valikoima siellä on, että jos ihan jonkun fyysisen kirjan vaikka nappaisi. Äänikirjatkin oli yhdessä vaiheessa kuuntelussa, mutta nyt on tuntunut siltä, että ihan kaipaisi ehkä semmoista ihan oikeaa fyysistä kirjaa. Oli kyllä mukava käydä kirjakaupassa. Tykkään aina. Ne on siis, siellähän on hirveästi aina kaikkea ihanaa, niin siellä on hyvin suuri riski, että menettää kaikki rahansa. Ja eikä tämäkään reissu tainnut ihan ilmanen olla. Että itse asiassa, mitäs mulla meni rahaa? Eka reissulla 96,90 ja sitten me jo pyörähin pois sieltä ja sitten me menin takaisin ja kävinköhän me peräti 2 kertaa sitten uudestaan siellä, kun meinsin ensin, että no en osta tuota vielä ja kohta kuitenkin piti sitten pyörähtää takaisin. No ostan sitten jo kuitenkin ja
no tämä jätän kyllä ensi kertaan ja ei mennyt pitkään, niin ei kun vaan ympäri kuule ja takaisin kauppaan. Siellä jo lopulta sanoo se myyjä, että sinun kannattaa kyllä ladata tämä meidän appi, että sä oot ostanut tänne ainakin 3 kirjaa. Vissiin joku alennus olisi ollut sitten tulossa sieltä, niin en sano aikaiseksi ladattua, mutta ei se mitään. Ihan hyviä kirjoja. Kyllä niitä voi ostaa ihan ilman alennuksiakin. Päätettiin lähteä sadeetta karkuun. Mennään leffaan kattoo. Mitä me mennään kattoo? Niin, kerro vaan. Elokuva. Joku Spider-Man-leffa se oli. Ville vähän ujostelee tätä mikkiä jostain syystä. Et sä voi semmosia sanoa tänne ilmanko. Joo. Mie luulin, että se alkaa 17.30 ja ajattelin, että ollaan jo myöhässä, kun kello oli 17.27, mutta se olikin 17.50, mikä oli nyt ihan hyvä. Jos ollaan meikäläisen aikataulun mukaan, niin silloin ollaan aina myöhässä. Mutta keretään käydä vielä karkkia hakkeen ja en tiedä, otetaanko poppareitakin? Otetaanpas. Ei se haittaa. No on se vähän ärsyttävää, mutta kyllä silloin tällä voi kestää semmoista. Mutta joo, joku Spider-Manin uusi leffa, niin ihan mukava käydä. Pitkästä aikaa eloa. Mikä? Brand New Day. Brand New Day. Taas tätä meikäläisen hienoa englantia tässä. Brand New Day. No niin, kyllä. Eikö mä suurin piirtein sanonut se oikein? Vai enkä? No, sinne päin. Mutta ei mitään. Nyt mennään karkkikujalle hakkeen vähän namuusia. Oli tosi hyvä elokuva. Minä ainakin tykkäsin ihan älyttömästi. Oli. Ainut pettymys oli, että videon lopussa niin ei tullut semmoisia, mitä ne on nimeltä ne loppuklipit sen jälkeen, kun on tullut lopputekstit. Ne jäi puuttuu. Mutta siis oli älyttömän hyvä. En ole ehkä aikaisemmin ollut Spider-Man-elokuvien semmoinen ihan hirveä fani. Olen minä kattonut, mutta tää oli todella hyvä. Hirmu hyvin tehty. Ja tosi paljon herätti tunteita, kaikenlaisia. Oli hirmu hauskoja kohtauksia. Ihan naureskelin sillä varmaan yksinään monta kertaa. Ei ollut kertaakaan niinku tylsää. Kannatti käydä katsomassa. Oli semmonen vähän niinku pako arjesta. Sai uppoutua vähäksi aikaa ihan muihin ajatuksiin. Kannatti. Ja siitä on muuten aika pitkä aika ennen kuin viimeksi kun on käyty elokuvissa. No on kyllä. Mitä äsken jo katsot? Ei Avatar. Niin muuten oli. Joo. Se uusimman. Kyllä. Uusi Avatar on käyty viimeksi katsoa. Ja olihan tuo nyt jo aika käydäkin. Oi. Kyllä siellä vaan kannattaisi käydä näköjään useammin. Ja siinähän mainostettiin niitä sarjalippuja. Kyllä. Nehän ainakin tuolle niinku pikaisella matikalla niin vaikutti ainakin olevan silleen huomattavasti edullisempia kuin tommoset kertaliput. Täytyy ne ehkä harkita. Siinä taisi olla 6 kuukautta aikaa käyttää sitten ne semmoset ostas, niin sit olisi vähän niinku pakko käydä. Paitsi että mulla se ei kyllä toimi. Vähän niinku ostaa jauhelia, pakko katsoa. Ai niin joo, ei se toimikaan mulla. Aika monta kertaa on tullut ostettua jauhelihaa ja siellä ne on jääkaapissa ollut ja päiväykset mennyt. Milloinkas minä kattelin Leos Leikkimaan lippuja ja sitten muistin, että hei, mulla on muuten niitä maksettuna siellä varmaan 4 lippua vielä. Ja menin kattoon, niin nekin oli mennyt vanhaksi. Jotenkin aika menee vaan niin siiville. Osta ihmisen sarjalippu. Pitäisiköhän ostaa? Voisi aina kokeilla uudestaan. Ei tiedä ikinä, että milloinka se sitten koittaa se hetki, että me pystyn organisoimaan mun elämän silleen, että kerkkee käyttää kaiken. Ei mene päiväykset umpe. En tiedä miten pitkään se on nyt teatterissa, mutta suosittelen vahvasti. Jos yhtään tykkää Marvelin elokuvista tai Spider-Manista, niin kannattaa käydä katsoa. Oli hyvä.
Pakko on tulla Ville sanoa, että elokuvan hauskin kohta oli se, kun me kippasin popcornit Villen syliin. Se oli kyllä hauska. Ville tykkäsi tosi paljon. En tiedä, miten me olin niin rähmäkäpällä. Se jotenkin repesi se laatikon reuna siitä. Sinne ne meni. Kävimme sitten kiltisti kertomassa tuonne kassalle, kun me lähettiin, että anteeksi, mie kaavoin popparit sinne. Ja millä rivillä ne on. Pahoittelut ja kiitos ja anteeksi ja kaikkea.